Moi, Derian seuraajat. Premium maksaa 115 euroa. Mä arsuttaa tää äijä jo valmiiksi silleen, mitä sä et tässä ymmärrä? Hän on laittanut mulle tällaisia I love you -kuvia, mikä ei ole tietenkään totta, koska tämä on nyt ehdoton niin kuin esto ja ei jatkoon. Moi! Tervetuloa katsomaan mun uutta videota. Tässä videossa me tehdään taas jotain, mitä mä en olisi uskonut, että mä tuun ikinä tekemään. Me nimittäin vuokrataan tai ostetaan mulle netistä poikaystävä. Jotkut on saattaneet huomata, että mullahan on oikeassa elämässä poikaystävä, mutta me ollaan tehty yhdessä päätös, että häntä ei tänne mun kanavalle tuoda. Siihen ei ole mitään sen ihmeellisempää draamaa tai syytä takana. Mulla on tosi monta hyvää ystävääkin, jotka ei ole millään tavalla mun kanavalla tai somessa tai missään tulleet esille. Niin on halunnut pitää jotkut sellaiset asiat vain itselläni ja henkilökohtaisena. Mutta käydään hei tutkimassa, että mitä tää oikeasti tarkoittaa ja miten mä saan itselleni poikaystävän vuokrattua. Jos sä tulet tykkää tästä videosta, laita isot peukut pystyyn ja hei, muista tilaa mun kanava tuolta alhaalta, jos et ole vielä tilannut. Mä oon pyrkinyt nyt toteuttamaan tosi paljon näitä teidän toimivia videoita ja panostanut näihin nyt ihan super paljon. Ja se, jos just sä käyt tilaamassa mun kanavan, niin motivoi mua tietenkin myös jatkossa siihen. No niin, mä menin Fiveriin ja täällä on vaikka minkälaisia ilmoituksia. Ja mä kirjoitin tähän, että I will be your boyfriend, koska mä huomasin, että sillä hakusanalla ainakin löytyy näitä. Ja täällä on paljon näitä ilmoittaneita. Musta tuntuu, että nämä miehet, tai sanotaanko pojat, jotka näissä kuvissa on, niin on mua aika paljon nuorempia. Joten mulla tulee kunnon puuma fiilis tästä. Mutta tää saattaisi näyttää aika lupaavalta. Täällä myyjällä on 3 eri pakettia, Basic, Standard ja Premium, ja tää Premium maksaa 115 euroa! Musta tuntuu, että tää myyjän ottaman kuva on joku feikki, koska tossa sen toisessa kuvassa näkyy joku aasialaisen näköinen mies, ja tää toinen on ehkä joku jenkki, voisin kuvitella. Mä otan tästä tän Basic-paketin, joka maksaa ton 9 euroa, ja tässä lukee, että Basic feikki poikaystävä niin kun tekstareitten ja kuvien kanssa. Otetaan se. Sitten mä löysin täältä tällaisen toisen, jossa lukee, että poikaystävä viikon ajan. Mä voin olla sun poikaystävä $30 viikon. Hän näyttää todella nuorelta. Okei, täällä lukee, että hän on 18, joten en saa mitään syytettä, toivon mukaan. Ja tässä lukee, että hän voi olla mun poikaystävä viikon ajan vain $30. Hän on mulle mukava ja rakastava ja hän auttaa mua saamaan hyvän fiiliksen, rentoutumaan ja antaa mulle neuvoja mun poikaystävänä. Näin niin kuin hienosti suomennettuna. Mä otan tän, 27 euroa. Ja vikan jutun, minkä mä löysin, on I will maybe your online boyfriend. Eli jos mä nyt oon ymmärtänyt oikein, että hän ehkä voi olla mun internetpoikaystävä, mutta tää paketti maksaa vaan 4,61 €. Hän näyttää ainakin kuvien perusteella täysikäiseltä ja hänellä on 3 eri pakettia, Deep Love, Feel in Love ja Start of Love. Ehkä mä kumminkin otan ton Deep Love-paketin ja katson, mitä tapahtuu. Mä en oikeesti tiedä yhtään, miten tää homma toimii tai missä mun pitäisi puhua näiden ihmisten kanssa tai mitä ne haluaa puhua mun kanssa. Mutta mä nyt laitoin tälle Fiverissa viestiä, että hello, how is this working? Eli hei, miten tää toimii? Ja hän vastasi mulle, että moi, mä oon sun poikaystävä, mitä sä et tästä ymmärrä? Mua ärsyttää tää äijä jo valmiiksi, eli mitä sä nyt et tässä ymmärrä? En mä tiedä, en oo tottunut ostamaan poikaystäviä netistä. Tää toinen poikaystävä, joka sanoi, että hän voi ehkä olla mun internet-poikaystävä, on laittanut mulle ihan sikana viestejä oikeesti niin kun siis 10 minuutin välein hän on spämmännyt mua täällä sovelluksessa ja mä sanoin hänelle, että voidaanko puhua WhatsAppissa, koska mä en tykkää tästä Fiverista yhtään, niin mun on myös helpompi kuvaa puhelimella näyttöä vaikka WhatsAppista. Niin hän sanoi, että Facebookin puolella on parempi ja hän on myös senkin jälkeen, kun mä annoin mun Facebookin, niin lähettänyt mulle 6 viestiä täällä, että miksi mä oon niin hiljaa ja miksi mä en puhu hänelle. Joten tästä poikaystävästä mulla on hyvä fiilis.
Sitten vähän tilannekatsausta tästä mun ensimmäisestä poikaystävästä, jonka mä ostin, jossa oli tää netistä otettu kuva. Hän ei ole vastannut mulle mitään ja nyt kun mä katson, niin täällä lukee, että hän on ollut Fiverrissä viimeksi 2 viikkoa sitten. Mä oon nyt maksanut tästä 20,27 €. Mä todella toivon, että mä saan jotain vastinetta tälle rahalle tai sit mä saan mun rahat takas. One eternity later. No niin, otetaan vähän tilannekatsausta tässä viikon varrella. Mä en ole nyt kauheasti kuvannut mitään, koska mulla on ollut kauhean kiire mun omassa elämässä koko ajan. Mutta sen verran mä voin nyt tässä välissä sanoa, että tää yksi näistä poikaystävistä ei ole vieläkään vastannut mitään. Hän on ollut viimeksi 3 viikkoa sitten Fiverrissa ja mä en ole saanut tästä rahoja takas tai mitään. Mulla on sellainen fiilis, että se ei tule ikinä vastaamaan mulle, mutta toivotaan parasta. Sitten on tää meidän Antor, joka on puhunut mulle ihan sikapaljon Facebookissa. Hän siis antoi hänen oman yksityisen Facebookinsa mulle, missä on kaikki hänen niin kuin työjutut, koulutusjutut, perhejutut, ihan kaikki niin kuin, että on kyseessä oikeasti niin kuin ihan oikea ihminen. Ja hän on lähetellyt mulle tosi paljon kaikkia tämmöisiä söpöjä kuvia. Ja mun sydän sulaa itellä, kun joku lähettää mulle kissakuvia tai koirakuvia, joten niistä isot propsit hänelle. Ainoa mikä on mennyt tässä vähän yli, että hän on laittanut mulle tällaisia I love you-kuvia, mikä ei ole tietenkään totta, koska eihän me tunneta eikä tiedetä toisistamme mitään, niin siitä tulee ehkä vähän sellainen niin kuin too much fiilis, mutta ehkä joku tykkää. Yllätyksenä näistä mun lemppari on ollut tää, joka aloitti meidän keskustelun ehkä vähän tylysti, mutta me ollaan puhuttu ihan sikapaljon WhatsAppissa ja hän on Espanjasta, 18-vuotias. Ja me ollaan kuulkaas puhuttu kaikki niin kuin espanjalaisista musiikeista ja YouTubesta ja espanjalaisista tubettajista. Ja mä kysin häneltä myös, että mikä sai hänet niin kuin tekemään tällaisen työtarjouksen tänne Fiverriin. Ja mun mielestä hän vastasi siihen tosi hyvin. Mä laitan tähän screenshotin, jos joku haluaa lukea. Mä en edes yritä alkaa suomentamaan tätä, koska siinä menisi ikuisuus. Mutta stopatkaa screeni vaikka tähän, jos haluatte lukea. Ja mun mielestä toi oli oikeesti tosi hyvin sanottu ja on ollut tosi mielenkiintoista keskustella hänen kanssaan, koska normaalisti mulla ei olisi ehkä ikinä tullut puhuttua niinku jonkun randomin espanjalaisen 18-vuotiaan pojan kanssa, mutta on ollut tosi mielenkiintoista. Ja tää ei ole mennyt sillä tavalla yli, että hän ei ole lähettänyt mitään niinku I love you -juttuja. Se on myös tosi yllättävää, että kukaan näistä ei ole ollut mitään pervoja tai ällötyksiä, ei ole tullut mitään semmosia niin kuin K18 juttuja. Kukaan ei ole lähettänyt mitään niin kuin kuvia, mitä tällä videolla pitäisi sensuroida tai muutenkaan niin kuin mitään semmoista. Et mä veikkaan, että nää on niin kuin oikeasti silleen halunnut olla silleen niin kuin ton kuvauksensa arvoinen. Okei, nyt tää menee tosi oudoksi. Mulla loppu tän yhden poikaystävän kaataa paketti pari päivää sitten, ja hän on toimittanut tuolla Fiverrin puolelle, niin kun, että tämä tilaus on loppunut. Kaikki on ok. Ja yhtäkkiä äsken hän yritti soittaa mulle Facebookissa videopuhelua, ja mä en uskaltanut vastata siihen, koska en mä tiedä jotenkin, niin kun, miksi hän yhtäkkiä nyt mulle soittaa. Ja sitten hän alkoi laittaa mulle Facebookissa ihan hirveitä juttuja, ja nyt mä estin hänet, mä voin laittaa tähän niin kun näitä juttuja, mitkä on niin kun kaikista vähiten pahimmasta päästä, mutta voitte päätellä nämä loput. Joten tämä on nyt ehdoton niin kun esto ja ei jatkoon. Just kun mulla oli niin hyvä fiilis tästä koko videosta, että kaikki meni tosi nappiin ja kukaan ei ollut mitenkään ällöttävä tai pervoja, kaikkien kanssa oli kiva jutella, niin pitihän sieltä vetää sitten tää kortti. No niin, tässä on nyt tosiaan viikko vierähtänyt ja mä voisin vielä käydä sellaisen nopean yhteenvedon tästä läpi. Eli jos multa kysytään, niin ei ole mitään järkeä oikeasti vuokrata tällaista poikaystävää, koska nykypäivänä sä saat ihan ilmaiseksikin juttu seuraa oikeasti netistä. On niin paljon kaikkia keskustelupalstoja ja sit kaikki snapit ja instagramit. Meette vaan rohkeasti laittaa viestiä, jos siellä on kiinnostavan näköisiä tyyppejä, jonka kanssa haluaisitte jutella. Ja on olemassa niin paljon kaikkia tällaisia niin kuin kaverin ja seuran hakupalstoja, jossa ei tarvitse maksaa, joten mä en ainakaan itse lähtisi maksamaan tästä. Toi yksi noista oli ihan selvä kusetus ja mä veikkaan, että tollasia on tosi paljon netissä
Ja se on aika surullista, koska jos on oikeasti jotain ihmisiä, jotka tuntee semmoista tarvetta, että niitä pitää oikeasti maksaa jollekin siitä poikaystävästä ja siitä juttuseurasta, ja sitten sieltä ei kukaan vastaakaan, ja pahimmassa tapauksessa mäkään en ikinä tuu saamaan niitä rahoja takaisin, niin toi on tosi surullista, koska siitä tulee tosi paska fiilis, sellainen huijattu olo. Mutta mä käyn nyt vielä laittaa tuonne Fiveriin viestiä ja sanon, että mä en saanut rahoillani vastiketta. Hyvin puoli tässä oli tietenkin se, että mä sain viikoksi juttuseuraa, mä sain tällaisia kivoja romanttisia viestejä ja mä sain oikeasti tutustua tällaiseen yhteen mielenkiintoiseen ihmiseen, joka oli tää yksi näistä poikaystävistä. Moi Derian seuraajat! Mutta en usko, että kukaan näistä nyt on kumminkaan semmonen, että tulee sitten oikeassa elämässä jatkossa oltua yhteydessä, maksoi tai ei. Jes, siinä oli tää video tällä kertaa. Toivottavasti sä tykkäsit. Mä laitan tohon video, minkä sä voit katsoa seuraavaksi. Ja tosta sä voit tilata mun kanavan. Mä olisin ihan super kiitollinen, jos sä kävisit ottaa sen haltuun. Jes, ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!